Ei enää mitään aikaan saanut mun äitini aikoina. Ei ole saanut pitkään aikaa enää. Oli pitokokki. Kyllä, juu, tää on sitä oikein sitä. Hän kierteli ja... Tänään me täällä Patakakkosessa laitetaan oikein sitä ihanaa perinteistä itähämäläistä rälssikukkoa. Meillä on täällä vieraana Lempi Kekäläinen Sahalahdolta. Tervetuloa, Lempi. No niin, ei muuta kuin rälssikukon laittoa. Ja meillä on rälssi täällä valmiina. Rälssit vaan sinne. Onpa hyvän näköistä. Tää on oikein sitä ihanaa rälssiä. Ja sitten kukko siihen. Ihana, oikein itähämäläinen kukko siihen päälle. Noin. Ja tässä vaiheessa haluaisin esitellä toisen vieraamme, kokki Nelosen. Ai, rälssikukkoa! Rälssikukkoa. On koko ihanaa porkkana tähän aikaan. Porkkana. Kokki numero 8. Jaha, vai rälssikukkoa! Rälssikukkoa! Läskiä! Tervetuloa kokki 32! Vai rälssikukkoa! Rälssikukkoa! Tervetuloa kokki 71! Esittelen kokki 138. Tervetuloa kokki 414. Ai, come on! Rälssikukkoa! Kyllä kukkakaali! Kyllä kukkakaali! Terveellistä todella. Rälssikukkoa! Ihana! Rälssikukkoa! Tämä se on kuulkaa ihanaa. Rälssikukkoa! Otetaan. Kuulkaas, mitä nyt?